Noin lukee usein nettiuutisten sääjutuissa. Ja nehän kiinnostaa jengiä, varsinkin just ennen juhannusta. Ja aika paljon toistellaan sellaista myyttiä, että juhannuksena olisi aina paska sää. Mutta onko se totta? Tälläkin hetkellä, kun mä kuvaan tätä, niin sekä Ilta-Sanomien että Iltalehden luetuimmissa uutisissa keikkuu joku yllättävä käänne juhannuksen säähän. Mä opin jo silloin, kun mä aloitin nämä toimittajan hommat, että jos tarvii nopeasti kiinnostavan uutisen, niin sääaiheisiin, niihin voi aina luottaa. Ja me pyöritetään mukaan tällaista journalismia sisältävää tube-kanavaa, ja täällä ei ole yhtään sääjuttua. Eli nyt me tehdään sellainen. Ja tähän ei sitten yhtään vaikuta se, että mulla on itsellä hirveä kiire pakata ja lähtee nyt lomalle. Mä haluan tietää, onko se myytti aina huonosta juhannussäästä totta. Tuntuu siltä, että aina sataa vähintään vettä, mikä no, latistaa tunnelman. Paitsi jos kunnon ukkonen tuo iltaa jotain jännitystä. Sää on juhannuksena sateinen. Juhannuspäivänä sataa. Juhannuspäivänä sää viilenee. Mä etin näistä infoa Ilmatieteen laitoksen kokoamista tilastoista ja näistä osuu heti silmään ainakin se, että hellettä ei kovin usein oo. Näiden mukaan joko juhannusaattoon tai päivään sattuu tilastojen mukaan hellesäätä keskimäärin kerran 4 vuodessa. Lapissa tietty harvemmin. Ja sieltä laitokselta mulle vastasi meteorologi Niina Niinimäki. Kun usein sanotaan, että juhannuksena on niinku aina huono sää tai että juhannuksen sataa aina, niin pitääkö tämä myytti paikkaansa? No ihan paikkaansa pitää, että ei ihan joka juhannus ole huono sää. Viime vuosina ei ihan hirveästi ole sellaisia niin kuin todella lämpimiä, aurinkoisia tai helteisiä juhannuksia ollut. Niinan mukaan juhannuksessa itsessään ei siis ole mitään erityistä paskan sään taikaa, mutta joidenkin vuosien huonot kokemukset vaan vahvistaa sitä mielikuvaa. Mäkin muistan, miten pari vuotta sitten näytti siltä, että yhtäkkiä sataisi juhannuksena lunta, mutta ne olikin tiettyjä rakeita. Jos ajatellaan, että mieskuista yleensä on ollut pari vuotta, niin näihin tulee, niin siinä vähän selittyykin, että tuntuu, että aina on koleita. Ilmatieteen laitos tarjoaa myös tällaiset taulukot, mistä näkee kaikki juhannussäät eri vuosilta ja eri paikkakunnilta. Eihän myös juhannusaaton lämpötiloissa niin kun mitään ihan hirveän korkeita lukemia tässä niin kun 2000-luvulla ole, että sitten sieltä pistää silmään toi juhannus 99, jolloin on ollut niin kun edellisen kerran ihan tosi lämmintä. Noiden meteorologien tilastot kertoo, että noin joka toinen juhannus olisi poutanen ja joka toinen ei. Ilmeisesti sadekuurojen tilastollinen todennäköisyys on tossa juhannuksen huudeilla about yhtä suuri kuin heinäkuussa. Eli tämä myytti siitä, että nimenomaan juhannuksena olisi huono sää, ei sinänsä ole totta. Kyse on enemmänkin vaan siitä, että tällainen tähän meidän kesä nyt vaan on. Ja mä luulen, että tässä myytissä on kyse siitä, että ihmiset lataa juhannukseen hirveästi odotuksia. Että sit jos sattuu olemaan vähemmän kuin täydelliset olosuhteet, niin sit petytään ja siitä tää läppä on syntynyt. Ja kaiken lisäksi toimittajan osalta tää sääspekulointi pelastaa sellaisen hiljaisen uutispäivän. Tää on nimittäin sellainen uutisaihe, että vaikka se onkin arkinen, niin se ihan oikeasti koskettaa jokaista meistä. Mä haluaisin vielä kysyä sulta, että kuinka monta puhelua sä saat päivässä toimittajilta, jotka on tekemässä jotain sääjuttua? No se vähän riippuu. Nyt on alkanut jo hiljentyä, että näitä juhannusjuttuja on niin kuin tehty enemmän tässä ihan alkuviikosta viime viikolla. Alkaako se jossain vaiheessa ottaa päähän, kun aina ne soittelee näitä? No ei, kun siihen tavallaan osaa varautua, että hakee vaan siihen tilastot valmiiksi ja sitten palkuttaa tulemaan. Kuinka paljon järkeä on edes kysellä 2 viikkoa etukäteen jotain juhannussäätä? No ei ole kauheasti järkeä. Varsinkin viime vuosina musta tuntuu, että näiden säätermien keksimisestä, te tiedätte, seksihelle, käristyskupoli, että näistä on tullut vähän sellaista itsetietoista huumoria toimituksissa. Ja mä halusinkin, että voitte vaikka kertoa siellä kommenteissa parhaat säätermit, mitä olette nähnyt uutisissa. Mutta nyt on tämänkin kanavan osalta sääuutinen tehty. Mä menen nyt lomalle, ei tule videoita varmaan vähän aikaa, mutta varmaan pärjäätte ilmankin näitä. Jos tykkäät katsoa tällaisia videoita, niin tämän kanavan voi halutessaan tilata. Ja täältä löytyy näitä ja sitten löytyy myös ilmastouutiset videoita ynnä muuta. Ja ne on tässä näissä jutuissa.